videossa keulitaan. Vittu keuli yli saatana. Vai perhoon. Mikki keuli. Keulissa niin mä otan video. Me vähän keulitaan. Nettessä keulit. Vittu kunnolla. Oo vittu Mikki keuli. Noni Mikki. Se on leikkipistooli mikä Mikillä on taskussa. Otan nyt tää niin ja mä keulin. Saatana me eteen vittu. Vittu mä keulin yli vankilla saatana. No. Saatana. Kosketaan maahan. Ei vittu. Anna mulle sen saatanan puhelin. Noniin. Heippa kaikki.